semmonen, että häntäkin pitäisi niin käsitellä ehkä vähän enemmän, että hän ei osaa niin häsläkorvana ottaa sieltä. Hän on myös ollut vähän aikaa ilman ruokaa. Ei moro. Haittaa. Oho. Ei sihistä nyt. Joo, se aina puhisee. Mutta se on tosi kiltti. Se on upea. Kato ihan kuin vesipisara. Ja sitten, oiku hieno. Ja täällä se teki ääntä. Joo, se puhisee. Tämä on se, millä käärmeet yleensä varoittaa. Eli se ei nyt tykännyt musta vain. Hän ei tykkää nyt yhtään mistään. Näyttääkö sitä valossa, miten toi kiiltää toi? Siinä pitäisi näkyy. Tää on vähän se huoneen valossa. Tuossa tulee öljymäinen pinta, tuolla sinistä. Joo, mä näen. Ihan niin kuin simpukoissa sellainen. Helmiäisellä. Joo. Wow. Sen takia sitä kutsutaan sateenkaaren valoksi. Wow, näkyykö se siinä? Vähän. Wow, ja täällä just näissä tummiskohissa. Päivänvalossa näkyy luonnonvalossa paljon paremmin. Vaude. Mä tuun vähän lähemmäs. Katsotaan tuossa terran valossa. Sä voit siirtyä vähän, jos sua pelottaa. Katsotaan, näkyisikö se tässä paremmin. Tossa. Mä en tiedä, miten mä pystyn kuvaamaan sitä. Toivottavasti vaikka tuolta peräpuolelta tai jostain. Jos... Niin se kyllä. Mä pystyn. Hän on hurjan kiltti, mutta hän puristaa tosi lujaa. Hänellä on ykkösjuttu se, että hän pääsee kotiin. Niin, no selvästikin nyt mä oon menossa ja johonkin. Mä käsittelen häntä sun kanssa tässä, Joo, koska hän on vähän semmoinen haastavampi. Joo. Mut ihan siis tosi kiltti. Mä vaan pakkasin tähän mukaan. Se on oikein hyvä. Näkeekö ne käärmeet? Jokainen tuntee erilaiselta. Kyllä on aika mieletöntä. Mm. Onko tää ehkä sileä? Hän on ainakin yksi sileimmistä. Se liikkuu tosi. Ja kun tää häntä on, tuolla äskeisellä oli kova se hännän loppuosa. Se Joo. oli semmoinen kova. Hän on tosi taitava kiipeilemään. Joo. Tuossa näkyy nämä suomut, ne on niinku kalalla. Tässä nyt mä näen ne tosi hyvin, ton liikkeen tossa. Joo. Miten se menee.